Arvoisat läsnäolijat, olemme kokoontuneet tänään tähän keskusteluiltaan kaikkia meitä koskevan aiheen äärelle. Otsikkona on, voiko ihminen olla vapaa? Minulla on ilo toivottaa kaikki teidät tervetulleeksi. Minä olen Pekka Metso Karjalan teologisesta seurasta, seuran puheenjohtaja. Karjalan teologinen seura on yksi tämän illan järjestäjätahoista. Karjalan teologinen seura on Joensuusta käsin toimiva tieteellinen seura, jonka tarkoituksena on edistää teologian alan tutkimuksesta yhteiskunnallisiin teemoihin kytkeytyvää keskustelua. Ja tämä ilta on yksi Karjalan teologisen seuran ydintoimintaan hyvin liittyvistä tapahtumista. Käytän nyt lyhyen ajan omaa vapauttani mainostamalla tulevia asioita. Osa teistä saattoi jo säikähtää siitä, että tulee seinälle on heijastettu aivan tämän illan ohjelmaan kuulumaton otsikko maailma, mutta kuten huomaatte, puhutaankin ensi vuoden asioista. Eli Karjalan teologinen seura järjestää helmikuussa 2020 teologisen symposiumin. Vuorovuosittain järjestettävä tapahtuma on Suomen suurin teologian alan kansallinen tapahtuma, joka kokoaa noin 2,5-3,5 ihmistä Joensuun kampukselle. Rivien päihin olen jakanut ohjelman esitteen, josta selviää tarkemmin tuon tulevan tapahtuman ohjelma. Olette kaikki tervetulleita osallistumaan maailman symposiumiin. Vastuullisena vapauteni käyttäjänä en vie yhteistä aikaamme tämän enempää. Vielä kerran tervetuloa. No niin, hyvät kuulijat. Olen siis Ilkka Huhta täällä Joensuussa teologian osastossa. Läntisen teologian kirkkohistorian professorin tehtävää hoitava ja teologian osaston johtaja. Ja olen hyvilläni, että sain kutsun tähän tilaisuuteen moderaattoriksi. Kiitos siis molemmille järjestäjille. Olen ehkä ensimmäistä kertaa elämässäni moderaattori. Monessa roolissa olen ollut aikaisemmin. Nykypuheessahan moderaattorilla tarkoitetaan kai sitä nimetöntä, kasvotonta ilkimystä, joka erilaisilla internetin keskustelukanavilla ja sosiaalisessa mediassa ylimalkaan rajoittaa vapauttamme puhua typeriä. Jos kyse on siis kunnollisesta moderaattorista, niin hän pitää keskustelun siistinä. Hän sananmukaisesti hallitsee ja hillitsee, moderoi. No, mä luulen, että meillä on tänään sen verran sivistyneet keskustelijat joukossa, että mun moderaattorin roolini on selvästi klassisempi latinan moderaattor-sanan merkityksistä ennemminkin siis ohjaaja kuin hillitsijä. Mutta toki tarvittaessa sitten voin ottaa järeän hallitsijan ja hillitsijänkin roolin tänä iltana. Katsotaan, miten tässä vielä käy. Onhan näet ainakin ennakkoon ajateltuna siis illan teemamme kannalta kiivaankin akateemisen mittelön mahdollisuus tarjolla. Mitä tarkoitan, käyköön se ilmi seuraavasta kahdesta hyvin lyhyestä sitaatista, joiden kirjoittajat on täällä tänään keskustelemassa. Ensimmäinen sitaatista kuuluu näin, se on vähän tuoreempi. Me tiedämme, että luoja ei luonut maailmaa, elämää eikä ihmistä. Silti koko liberaali yhteiskuntamuoto ja ihmisoikeuksien julistus nojaavat uskomukseen, että jokaiselle ihmiselle on lajiolemuksessa annettu järki, vapaus ja omatunto. Koska vapaa tieteellinen tutkimus ihmislajista kumoaa tämän uskomuksen, läntinen ihmisyys on uuden edessä.
Toinen sitaatti on vähän vanhempaa perua, se kuuluu näin. Syvimmillään vapaus on kuitenkin totuuden tuntemista ja sen merkitys on ajallisuuden ylittävää. Ihmisen vapaus on rajoitettua, mutta vapaus itsessään on rajatonta, sillä sen alkuperä on Jumalassa. Lopulta ihminen on kuitenkin vapaa valitsemaan myös sen, mikä hänelle on vapautta. Ihmisellä on myös mahdollisuus valita tie pois Jumalasta. Esittelen nyt lyhyesti keskustelijamme ja sen jälkeen annan puheenvuoron näille meidän illan asiantuntijoillemme. Jari Ehrnrooth on helsinkiläinen kirjailija ja filosofisesti suuntautunut ihmisen ja kulttuurin tutkija. Hän on kulttuurihistorian dosentti Turun yliopistossa ja sosiologian dosentti Helsingin yliopistossa. Ja tunnemme hänet myös tällä hetkellä Ylen uutisten kolumnistina, josta tämä edellinenkin sitaatti oli peräisin. Hänen laajaan kirjalliseen tuotantonsa kuuluu romaaneja, tieteellisiä tutkimuksia, esseitä, vapaata proosaa, draamaa ja yhteiskunnallisia puheenvuoroja. Kaksi viimeistä Ehrnroothin teosta, Hyvin toiminta yhteiskunta vuodelta 2006 ja nyt tuorein 10 vaatimusta vapaalle ihmisille, ovat herättäneet paljon ansaittua keskustelua. Ehrnrooth on saanut Kalevi Jäntin kirjallisuuspalkinnon esseistään, Yleisradion valopilkkupalkinnon itsenäisestä ja omapäisestä ajattelusta ja Suomen Akatemian tunnistuspalkinnon merkittävästä poikkitieteellisestä tutkijatyöstä. Parhaillaan Ehrnrooth valmistelee teosta yksilön vapaudesta ja vastuullisesta individualismista. Professori Serafim Seppälä on Itä-Suomen yliopistossa systemaattisen teologian ja patristiikan professori. Hänen toimenkuvanaan on 2000 vuotta itäisen kristikunnan ajatuksia ja aatteita, kuten hän sivuillamme asian ilmaisee. Serafimin tutkimusalueita ovat islamin ja kristiuskon kohtaaminen Lähi-idässä, syyriankielinen mystinen teologia, Armenian kansanmurhan kulttuurinen perintö, bysanttilainen mariologia, estetiikka ja angelologia, bysanttilaiset ja syyrialaiset liturgiset kommentaarit, juutalainen angelologia, juutalainen post-holokaust-teologia ja Jerusalemin idea juutalaisuudessa, kristinuskossa ja islamissa. Onko muita aloja vielä olemassa? Tutkimusteemojen ja tutkimusaiheiden ohella Serafim tunnetaan myös laajasta yleistajuisesta kirjallisuudesta, populaareista kirjoista, käännöstöistä ja esseistä. Ja tämän meidän iltamme teeman kannalta mainitsen nyt erikseen sen, että hänen kirjoittamansa Vapaus-teos valittiin vuonna 2007 vuoden kristilliseksi kirjaksi. Hyvät kuulijat, pitemmittä puheita, annan nyt estraadin illan keskustelijoille ja olemme sopineet työjärjestykseksi niin, että Jari Ehrnrooth aloittaa ja sen jälkeen Serafim. Sen jälkeen kerron, mitä tapahtuu. Mitäs täällä tehdään? Käytämmekö siis tätä mikrofonia? Kuuluuko nyt? Eikö kuulu näin? Tämä on ainoa, joka tulee saliin. Okei. Tehdään sitten näin. Hyvää iltaa kaikille. Ilo olla täällä. Ilo ja kunnia olla täällä puhumassa teille tänä iltana. Tarkoitus olisi kai 20 minuuttia. Hyvä. Pysyn niissä rajoissa. Tämä on hyvä kysymys. Voiko ihminen olla vapaa? Ja sen rinnalle voi nostaa väitteen, että ihmisen on oltava vapaa. Kumpikin on tavallaan totta. Kumpikin, siis kysymys, voiko ihminen olla vapaa, se on myös erilainen välttämätön asia, jota ihminen
joutuu itselleen asettamaan koko ajan, mutta yhtä paljon hän joutuu asettamaan itselleen sen, että minun on oltava vapaa, jos olen ihminen. Tämä minusta on se oikeastaan se perusjännite tässä vapauden käsitteessä. Mä luulen, että me olemme hyvin pitkälle samaa mieltä Serafimin kanssa siitä, että vapaus on ihmisyyttä määrittelevä tärkein tekijä siinä mielessä, että jos on ihminen, haluaa olla vapaa. Tämä on yllättävän pitkälle meillä samankaltainen ajatus. Mä huomasin sen lukiessani hänen teoksensa Vapaus tässä muutama päivä sitten. Mä aloitan oman puheenvuoroni tällä teoksella, jonka te kaikki tunnette, siis Ilja Repinin Volkan lautturit 1870 ja jotain. Silloin oli se maailmannäyttely ja tämä oli esillä siellä ja herätti paljon keskustelua. Tässä teoksessa minun mielestäni on esillä kaikki tärkeimmät vapauskäsitteet, joita on kolme. Ja jos nyt katsomme tätä maalausta, niin kaikki huomaavat, että teoksen päähenkilö on tämä nuori poika, joka pyristelee pois lautturin valjaistaan. Hän siis pyristelee pois vapauden vastakohdasta, eli pakosta, vankeudesta, rajoista. Ja mä en taida venäjän kieltä, mutta ja täällä on varmasti monia, jotka taitavat, ja nyt ihan rohkeasti otan silti esiin sen, että venäjän kielessä on kaksi käsitettä vapaudella. Toinen on niin kuin volja, joka tarkoittaa sitä, että ei ole niin kuin rajoituksia, että ollaan rajoituksista vapaana. Ja sitten on niin kuin svoboda, joka tarkoittaa niin kuin pikemminkin kilvoittelua tai ikään kuin itsensä jalostamisen kautta saavutettavaa vapautta. Ja nyt ne kumpikin, kaksi vapauden käsitettä, siis ensimmäinen rajoituksista vapautuminen, se on negatiivinen vapauden käsite. Ja sitten tämä positiivinen vapaus, joka on vapautta johonkin, joka saavutetaan kykyjen ja itsensä kehittämisen kautta. Niin ne kumpikin on tämän pojan hahmossa mielestäni läsnä siis. Tietysti tämä valjaista pois pyrkiminen, se on yhtä kuin rajoituksista vapautumista. Mutta samalla poika katsoo jonnekin. Hän on oikeastaan tällainen niin kuin uljas sankari, joka katsoo tulevaisuuteen johonkin kohti jotain ihanteita. Eli hänessä minun mielestäni on nämä kumpikin vapauden käsite, jotka on tämän hyvin niin kuin tyypillinen jako vapautta jostakin, vapautta johonkin. Usein niitä asetetaan ikään kuin vastakkain, että kummasta on kysymys, mutta minun mielestäni useimmiten on kysymys kummastakin. Ja myös esimerkiksi Serafimin teoksessa minun mielestä on kysymys nimenomaan yhtä aikaa kummastakin melkein koko ajan. Myös silloin, kun puhutaan niin kuin hengellisestä vapaudesta, joka suuntautuu Jumalaan, on kysymys kummastakin. Mutta nämä kaksi vapauden käsittää eivät ole riittäviä. Me tarvitsemme niin kuin kolmannen vapauden käsittää, ja sekin on tässä pojassa. Se on hänen kaulassaan. Se ei ehkä niin kauhean hyvin siihen näy, mutta siis tämän pojan kaulassa roikkuu puinen risti. Eli hän on siis tavallaan kristinuskon kannattaja. Ja se on se kolmas vapaus, eli se on niin kuin immateriaalinen vapaus. Se on toisin sanoen ihmisen kaipaus vapautua ajallispaikallisista kahleista, aineen kahleista, kaikesta siitä, mikä rajoittaa ihmistä luonnonolentona ikään kuin lopullisesti. Ja siitä tulee tämä niin kuin kaipaus ikuiseen elämään ja niin poispäin. Tämä on niin kuin luonnollinen ulottuvuus ihmisyydestä, myös tämä immateriaalinen vapaus ja sen kaipaaminen. Se ehkä helposti unohtuu, mutta ja se, koska se kytketään niin voimakkaasti pelkästään uskonnollisuuteen, niin kuin tietysti tässäkin, mutta minusta se ei liity vain pelkästään uskonnollisuuteen, vaan se liittyy ylipäätään ihmisyyteen. Koska ihminen on kykenevä ajattelemaan sellaisia ajatuksia, jotka ikään kuin viittaavat siihen, että ne eivät ole aikaan sidonnaisia. Ja tavallaanhan me nähdään tämä kaikissa jo antiikin filosofian koulukunnissa, että ne pyrkivät pääsemään kehittämään ihmisyyttä niin, että me pääsisimme irti satunnaisista tekijöistä, että me pääsisimme vapaaksi siitä, mikä meitä heittelehtii. Ikään kuin esimerkiksi toolaiset pyrkivät vapautumaan
tunteista ja niin edelleen. Eli toisin sanoen tämmöinen pyrkimys johonkin, joka ei ole sitten sidoksissa mihinkään ajallispaikallisiin tekijöihin, niin se on myös ja hyvin keskeisesti osa tämmöistä perimmäistä vapauden käsitettä. Pääsenköhän mä nyt eteenpäin tästä? Pääsen. Hän on John Locke, josta panin merkille, odotin, että Serafim olisi kirjoittanut hänestä, kun hän kirjoitti filosofian historiasta, muuten laajasti vapaudesta, mutta John Lockesta muistaakseni ja nähdäkseni hän et kirjoita mitään. Locke on minusta hyvin tärkeä vapauden filosofi monessakin mielessä, koska hän on tavallaan liberaalin ajattelun ja poliittisten vapausoikeuksien isähahmo länsimaisessa historiassa. Mutta se, mikä niin kuin usein unohtuu, on se, että Lockella on hyvin monia vapauden perusteluja. Ja yksi tärkein niistä ehkä on se, että hänen mielen filosofiansa on sellainen, että hän korostaa sitä, että ihmisestä niin kuin tulee tietoinen sitä kautta, kun hän tulee kykeneväksi kehittämään suhteen omiin mielteisiinsä, jolloin siis palataan tähän tai tullaan tähän samaan ulottuun asiaan, jonka Augustinus sanoo sillä tavalla, että ihmisen erottaa eläimistä se, ei erota eläimistä se, että ihminen on tietoinen, vaan ihmisen erottaa eläimistä se, että ihminen on tietoinen tietoisuudestaan. Eli ihminen kykenee katselemaan oman mielensä liikkeitä, mitä minun tietoisuudessani liikkuu. Se, mitä minun tiedessäni liikkuu, se ei ole minä, vaan se on se, mitä minun mielessäni tapahtuu. Minä olen siellä takana ja katselen tätä. Tämä meditatiivinen suhde on ratkaiseva tekijä. Se tekee niin kuin ihmisestä ihmisen ja se tekee ihmisestä vapaan, koska hän pystyy silloin olemaan menemättä mukaan niihin mielenliikkeisiinsä. Tämä on minusta se kaiken perusta vapauskäsitteestä ja tämä on myös Lockella. Ja sitä ei ehkä aina tajuta, että Locken poliittiset vapausoikeudet, ikään kuin poliittinen vapauden filosofia on yhteydessä tähän hänen mielenfilosofiansa, että se perustelee sen, että sen vuoksi, koska ihminen kykenee tähän, niin sen takia hän omistaa oman elämänsä. Hän on vapaa, hän omistaa oman elämänsä. Jokainen omistaa oman elämänsä. Siihen perustuu yksilön vapaus, joka on siis se tärkein idea liberaalissa ajattelussa. Jokainen omistaa elämänsä, jokainen yksilö on vapaa. Ja kukaan ei tiedä toisen puolesta, millaista elämää on itse kunkin hyvä elämä, koska jokainen vain itse tietää sen, koska hän omistaa itsensä. Mutta sitten vielä Locken vapauden perusteista tekee mieleen, että mainita aika mielenkiintoinen, jopa huvittavakin seikka on tämä hänen tapansa perustella uskonnon vapaus. Että miksi vapausoikeuksiin kuuluu myös uskonnon vapaus? Locke oli sitä mieltä, että jos me tietäisimme, mikä protestanttisen uskon suuntaus varmuudella pelastaa ihmisen siihen immateriaaliseen ikuiseen vapauteen, ikuiseen elämään, niin silloin valtion pitäisi määrätä se. Silloin ei pitäisi olla uskonnon vapautta. Mutta koska on niin iso riski, että me voimme erehtyä, ja jos erehdymme, niin silloinhan kaikki joutuisivat kadotukseen, niin silloin takia on parasta jättää vapaus ihmisille valita oma uskonnollisuus. Tästä lähtee niin kuin uskonnonvapaus, mutta myöhemmin sillä on tietysti kehitetty muitakin perusteita. Mutta tämä on niin kuin liberaalin perustuslain uskonnonvapauden pohja. Ei sovi erehtyä. Mutta tämä on tärkeä ajatus sen takia, että tästä saadaan argumentti kyllä senkin puolesta, että meidän nimenomaan tämän takia ei myöskään, tai tämän takia totalitarismi on väärässä, koska totalitarismeissa yritetään tietää ihmisten puolesta, mikä on heille hyvää elämää, ja erehdytään. Eli koska me voimme niin helposti erehtyä, vaikka voitaisiin ajatella, että periaatteessa voitaisiin tietää, ikään kuin, että mikä olisi itse kullekin ihmiselle, että se on ikään kuin tiedossa oleva asia, mikä olisi itse kullekin hyvää elämää, niin erehtymisen vaara on niin suuri, että ei pidä edes yrittää. Tässä sitten on Giotton allegoria, niin kuin typeryys, dolcezza ja prudenza, harkitsevaisuus. Nämä on tuolta
Padovassa sijaitsevassa Scrovenin kappelissa 1300-luvun alussa hän maalasi ne sinne. Se on siis kaiken kaikkiaan koko kappeli täynnä Giotton freskoja. Jos ette ole käyneet, käykää siellä. Se on ihmeellinen paikka. Mutta tämä siis allegoria harkitsevaisuudena. Sitä on sen takia tämä vapauden kannalta tärkeää, että tässä juuri on tämä itseään tutkiva mielen liike. Se on hyveistä ensimmäinen, siis kun siellä on 7 hyvettä ja 7 pahetta, niin tämä on se ensimmäinen hyve, tämä prudentia, harkitsevaisuus. Se on siis välttämätön itsensä tarkkailemisen ja itsereflektion harkitsevaisuuden hyve. Ja sehän on juuri vapauden lähtökohta. Eli tavallaan tämä on hyvin pitkä traditio sieltä antiikista halki keskiajan moderniin maailmaan, harkitsevaisuuden ihanne. Voi sanoa, että esimerkiksi nykyaikaiset terapiat aika pitkälle myös palvelevat tätä samaa. Ihminen löytää suhteen omiin kipupisteisiinsä, omiin traumoihinsa. Sen suhteen kautta hän ikään kuin tulee vapaaksi. No, tämä sitten on Immanuel Kant, ja Kant, kuten munkki Serafinkin hyvin painokkaasti toteaa, on ehkä kaikkein terävimmin eritellyt sitä ristiriitaa, jonka yritin tuossa alussa tuoda esille, että ihminen, samalla kun ihminen joutuu kysymään itseltä, voiko ihminen, voinko olla vapaa, niin hänen on sanottava itseltä, minun on oltava vapaa. Eli Kant toi esiin sen, että kun me olemme luonnonolentoja, niin me olemme kausaalisten lakien alaisia, niin kuin kaikki luonnonolennot, aistelliset olennot. Ja siellä, missä luonnonlait vallitsevat, siellä ei voi olla vapautta. Siis luonnossa ei voi olla vapautta. Me olemme siis luonnonolentoja, emme voi olla vapaita. Mutta koska me olemme moraalisia olentoja, meidän on pakko olla vapaita, koska vain vapaina me voimme olla vastuussa teoistamme. Tämä jännite ja ristiriita on Kantin mielestä, niin kuin hän muutamia kertoja itse totesi, ratkaisematon. Ja minusta se on ihan hyväkin toteama, että hyvin vaikea sitä on kiistää. Kenties se on ratkaisematon ongelma. Eli me haluamme olla vapaita, mutta me emme ole vapaita. Ja tämä niin kuin ihmisyyden yritys ja vaivan näkö on tältä kannalta katsottuna eräänlainen niin kuin riskihanke tai uhkayritys. Ihminen niin kuin yrittää tulla vapaaksi voidakseen olla eettinen. Mutta samalla hän, mitä enemmän vapaata tiedettä harjoitetaan, sitä vahvemmin me tulemme tietoiseksi siitä, että me emme ole vapaita. Nykyäänhän tavallaan edistysaskeleet ihmistieteessä merkitsevät sitä, että aina kun tulee edistysaskele, vapaus taas osoittautuu, että sitä ei ollutkaan. Aivotutkimus selittää monet yhä enemmän meidän asioita, yhä kapeammaksi tulee se vapauden alue. Mutta palatakseni tähän pääteesiin, niin me edelleen tiedämme sen, että meidän ajatuksemme voivat olla vapaita, siis mikään tieteellinen psykologi ei ole kyennyt saavuttamaan sitä yhteyttä, että vapaa-ajatusten virta voitaisiin suoraan ennustaa aivokemiasta tai aivoissa tapahtuvista ilmiöistä. Eli siinä mielessä lopullinen materialismin voitto on saavuttamatta, eikä sitä ehkä koskaan saavutetakaan. Ja tämä perustelee sitten meille sen, että vapautta on ainakin sen verran ihan varmuudella, että meidän ajatuksemme ja ajattelumme voi olla vapaata. Ja tästä voidaan sitten perustella myös, että me voimme siis harjoittaa harkitsemisen vapautta, että kun tulee jokin yllyke, niin minä itse voin päättää, noudatanko sitä ylliketä vai enkö noudata. Siinä mielessä olen vapaa. Mutta sitten kun tulee kysymys siitä, että minä teen jotakin tässä aistillisessa, kausaalisessa maailmassa, niin silloin minun täytyisi olla Jumala, jos minä aiheuttaisin jonkun asian, joka ei olisikaan etukäteen määräytynyt kausaalisesti. Eli loppujen lopuksi se
pulma ihmisen vapauden ymmärtämisestä filosofisessa mielessä ja perustelemisesta siirtyy. Se ei ole niinkään sen vapaan tahdon tai harkinnan ongelma, vaan teon, toiminnan ongelma. Sen perusteleminen edellyttää sitä, että ihminen pystyisi perustelemaan itselleen sen, että minä pystyn vaikuttamaan, niin kuin rikkomaan luonnonlakeja. En ole varma, uskaltaisinko itse väittää kykeneväni siihen, mutta tähän olisi hyvin kiinnostava kuulla Serafimin niin kuin kanta tai ajatus, että miten sinä tämän näet. Ja tässä uusimmassa teoksessa, jonka takia nyt ehkä osittain olen täällä juuri puhumassa, tämä 10 vaatimusta vapaalle ihmiselle, jota täällä jossakin myyntipöydällä on esillä, erikoistarjous hintaan 20 €, niin siinä mä tuon esiin sellaisen näkökohdan, että ehkä tämä Kantin esiin tuoma pulma, että tämän jännitteen vuoksi me voimme vain toivoa vapautta, koska se on kuitenkin moraalisuuden edellytys, niin ehkä se olisi ratkaistavassa kuitenkin sitä kautta, että sekä vapaus että kausaalisuus ovat näkökulmia muutokseen. Että muutos on oikeastaan tässä se kokoava käsite. Jos me emme ajattelekaan ontologiaa jonakin rakenteena, vaan muutoksena, pelkästään muutoksena, niin silloin me ymmärrämme, että kausaalisuus edellyttää muutoksen. Me havaitsemme syyn, me havaitsemme seurauksen, muutoksen. Vapaus edellyttää saman asian, että vapaus toteutuu silloin, kun minä tahdon jotakin, teen sen ja se toteutuu. Minä sanon, että synny lause ja lause syntyy. Silloin on, mutta kummassakin tapauksessa muutos todentaa sen asian. Eli tässä mielessä me voisimme löytää muutoksen käsitteestä sellaisen mielenkiintoisen näkökulman tähän jännitteeseen. Tästäkin kuulen mielelläni, mitä munkki Serafim haluaa sanoa. Tässä sitten on, mennäkseni poliittisten vapausoikeuksien alueelle vielä lopuksi. Tässä on siis Thomas Jefferson, jonka kirjoitti ensimmäisen liberaalin perustuslain liittovaltiolle, eli Yhdysvalloille, 1776 itsenäisyyden julistuksessa. Ja siinähän sanotaan, että luoja on suonut ihmisille tiettyjä ominaisuuksia, joihin kuuluvat vapaus, ja onnellisuuden tavoittelu. Olennaista on siis tässä, että luoja on suonut. Eli vaikka liberaali yhteiskunta, liberaali vallankumous ikään kuin kukisti majesteetin, joka oli saanut valtansa oikeutuksen Jumalalta, niin se luojalta tuleva oikeutus kuitenkin jäi sinne, se jäi sinne perustuslakiin, että vapaat yksilöt saavat sen vapautensa luojalta. No, sen jälkeen kun vapauden aika on vaikuttanut 200 vuotta, niin me tiedämme nykyisin, kuten tämä alkusitaatti minulta sanoi, niin me tiedämme, että luoja ei ole suonut jokaiselle ihmiselle syntyperäistä vapautta. Eikä järkeä, eikä omatuntoa. Jos ihmislapsi jää apinoinen kasvatettavaksi, niin kuin joskus jää, niin siitä tulee apinoinen kaltainen. Ihminen ei saa muita ominaisuuksia syntymässä lahjaksi kuin ne ominaisuudet, jotka homo sapiens nimisellä eläinlajilla on. Tämä on tieteen vankkumaton kanta. Ei voida osoittaa mitään muuta, mutta silti meillä on voimassa tämä käsitys. Eli esimerkiksi ihmisoikeuksien julistus, joka annettiin toisen maailmansodan jälkeen, niin se ihmisoikeuksien julistuksen ensimmäinen pykälä lähtee siitä, että jokaiselle ihmiselle on annettu vapaus, järki ja omatunto. Tämä on minusta katastrofaalista, että länsimainen ihmisyys ei ole kyennyt päivittymään sen tieteen mukaiseksi, joka kuitenkin länsimaissa on tiedeyhteisössä vallitseva. Eli evoluutioteoria selittää ihmisen synnyn, evoluutioteoria selittää niin kuin elämän synnyn, evoluutioteoria selittää maailmankaikkeuden synnyn. Se kaikki on evolutiivista prosessia ja se ei ole mennyt niin kuin pyhät tekstit sanovat, vaan aivan toisin, jolloin me ei voida sanoa,
että luoja on luonut, koska se, kun luoja on luonut, tarkoittaa, että hän on luonut tietyn järjestyksen ja tarinan mukaan, jota meille on kerrottu pyhissä teksteissä, mutta me olemme aivan varmoja nykyisin, että näin ei ole. Se on sitten eri asia, mitä universumin ulkopuolella on tapahtunut, että sinne voidaan kuvitella mitä vain, mutta emme voi sanoa, että luoja on luonut. Silloin me kerromme satuja, näin minusta täytyy tiedeyhteisössä todeta. Ehkä mä voinkin lopettaa tähän, koska tämä on jossain määrin provokatiivinen lopetus. Kiitos. Ehkä näistä kuvista tämä oli kuitenkin oma suosikkini. Mulla ei ole omia kuvia, mutta ehkä mä aloitan parilla tarinalla, joista toinen on omani ja toinen tulee vähän ton sukuisista maisemista. Nimittäin Neuvostoliiton vankileireiltä tulee mieleen tapaus, joka on mun mielestä vapauden tematiikan kannalta niitä kaikkein ytimellistävimpiä. Solzhenitsyn sai 5 vuoden rangaistuksen Neuvostoliiton vankileireille. Sitten hän oli istunut 4 vuotta ja 364 päivää. Sitten hänet kutsuttiin sinne leirin johtoparakkiin. Hänelle sanottiin, teillä on 5 vuoden kakku. Niin on. Huomenna tulee 5 vuotta täyteen. Niin tulee. Tässä teille 5 vuotta lisää. Ja hän lähti kävelemään sitten tämä mielivaltainen 5 vuoden tuomio kädessään kohti parakkia. Solzhenitsyn toteaa merkillistä, askel askeleelta tunsin itseni vapaammaksi. Ja tämä on varmaan kaikesta, mitä mä oon lukenut, niin kuin semmoinen top 20 järisyttävyyslistalla, jos käytetään tämmöisiä Esa Saarismaisia luokitteluita. Tilanteessa, jossa vapautta oli rajoitettu niin paljon kuin yksilön tapauksessa suunnilleen on mahdollista, ihminen tunteekin itsensä vapaammaksi. Ja tämä jos mikä kertoo siitä, että vapaus ei määrity ainoastaan tällaisten ulkonaisten rajoitteiden määrän avulla, vaan sillä on tämmöisiä hyvin oleellisia sisäisiä laadullisia piirteitä, joita ehkä me olemme kokeneet kuka armeijassa, kuka luostarissa. Armeijahan on sellainen, että siinä niin kuin sillä systeemillä on niin kuin valta sun ruumiiseen, että heiluta jalkaa noin, heiluta kättä noin, mutta sitten jossain vaiheessa sä tajuat, että ne voi heiluttaa mun kättä ja jalkaa, mutta ne ei voi tulla mun ajatuksiin. Mä oon koko ajan vapaa vetäytymään omaan maailmaani ja omaan vapauteeni ja oman ajatukseni vapauteen siitä huolimatta, että tämä ulkonainen kuvio junnaa niitä omia junnauksia. Ja kun mä olen itse hiukan eskapistinen luonne, niin tällainen vapauskäsitys ja sanoisiko vapauskokemus on mun mielestä hyvin tenhoava ja hyvin praktinen sen suhteen, että jos me halutaan tuntea vapautta, niin mistä suunnasta sitä pitää etsiä? Siis se ei välttämättä löydy sillä tavalla, että me ainoastaan järjestelemme meitä ympäröiviä ulkonaisia rajoitteita, vaan tämä sisäinen laatu on mitä oleellisinta. Okei, tästä tuskin on erimielisyyttä. No sitten mä kerron oman tarinan asteikon toisesta päästä. Tämä on nyt niin pieni asia kuin voi olla, mutta ehkä liittyy juuri sen takia tämmöiseen nykysuomalaiseen vapauskäsitteeseen enemmän kuin Solzhenitsynin murheet. Mun lempijuomani on banaanimehu. Kun mä menen kartellimarkettiin Suomessa, mä voin panna merkille, että siellä ei myydä banaanimehua. Mä voin vain ajatella Kreikkaa ja Armeniaa ja muistella, miltä banaanimehu maistuu. Okei. Filosofisesti tässä on mielenkiintoisia aspekteja.
ensinnäkin se, että tuskin on olemassa mitään salaliittoa, joka jossakin toimii sen päämäärän puolesta, että Serafimilta kiellettäisiin mahdollisuus juoda banaanimehua. Todennäköisesti näiden kartellimarkettien sisään ostajat tekee rutiininomaisesti työtään, eivätkä ajattele sitä, että jollekin banaanimehua pitäisi saada. Eli toisin sanoen, täysin satunnaisten ilmiöiden varassa muovautuu tilanne, jossa mä en ole vapaa valitsemaan sitä, mitä haluaisin. Tämä on tietysti hyvin triviaali asia, hyvin mitätön asia, mutta se kertoo siitä, miten nämä mahdollisuudet meitä ympäröivässä maailmassa järjestäytyy. Niille on varmasti kausaaliset syynsä. Joku sen päätöksen on tehnyt, että me ei osteta banaanimehua tähän ketjuun. Mutta se on kuitenkin sillä tavalla satunnainen syy, että se on erityisesti mun elämän kannalta täysin satunnaista, minkälaiset ihmiset jossain muualla tekee päätöksiä, siis tämmöisen persoonattoman byrokratian kautta vielä. Ja filosofisesti tässä mielenkiintoista on sitten myös se, että tämä ei koske ainoastaan mehuvalikoimaa ja tuommoisia noin konkreettisia pikkuvalintoja, vaan se koskee myös henkisiä asioita. Että jos nyt Ylestä puhutaan, niin siis tämmöinen asenne, että 6 asiaa, jotka sun täytyy tietää tänään. Siis tämä on niin kuin hyvä kuva tämän ajan hengestä, että siis on tiettyjä asioita, jotka sun täytyy tietää, tiettyjä ajatuksia, jotka sun täytyy ajatella, ja tiettyjä asioita, joista sun täytyy olla kiinnostunut. Ja ne voi olla ihan eri asioita kuin 20 vuotta sitten, tai 200 vuotta sitten, tai 2000 vuotta sitten. Ja mä en ole ollenkaan vakuuttunut siitä, että ne tämän ajan meille tietyllä tavalla satunnaisesti asetettavat kiinnostusvaateet olisi mitenkään oleellisia. Voi hyvinkin olla, että toisina aikakausina on ollut paljon kiinnostavampia ja syvällisempiä kysymyksiä, mutta että on aika vaikea tässä ajassa mennä ikään kuin vastavirtaan ja kiinnostua jostain, mistä kukaan muu ei kiinnostu. Mä oon siitä onnellisessa asemassa, että mun toimenkuvani vähän on olla kiinnostunut ei-ajankohtaisista asioista. No joo, nämä ikään kuin tämmöisenä vapauden kokemisen asteikon kahdesta päästä tapauksina, jotka havainnollistaa sitä, mikä meille ehkä noin arjessa tässä teemassa on relevanttia, eli tämmöinen vapauden kokemuksellinen, elämyksellinen aspekti, missä me tunnemme vapautta. Toisaalta tiedämme senkin, että tämä vapauden tunne itsessään on aika petollinen ja satunnainen, kuten kaikki tunteet. Sen etsiminen ei välttämättä johda myöskään todellisen vapauden äärelle. Tässä vapauden teemassa on ehkä noin niin kuin filosofisesti ja asian ajattelemisen kannalta kiintoisinta se, miten erikoinen käsite on kyseessä. Siis sen luonne määräytyy kokonaan sen suhteen, minkälaisella apparaatilla sitä tarkastellaan, minkälaisesta näkökulmasta vapautta ajatellaan ja määritellään. Jos psykologisesti tarkastellaan, niin vapaus on jonkinlainen tunteellis-tiedollinen varmuus suhteessa siihen valitsemisen autonomisuuteen, että mulla on tunteellis-tiedollinen varmuus siitä, että se valinta, jonka mä teen, on mun omani, eikä se ole niin kuin geenien mulle syöttämä tai jokin muu tämmöinen ihmiskuvan kannalta vähän hassu oletus.
Sitten jos mietitään epistemologisesti, eli tietoteorian kannalta ja tietämisen kannalta, niin silloinhan vapaus on enimmäkseen tietämättömyyttä valintaan jo vaikuttavista tekijöistä. Mitä vähemmän mä tiedostan niitä tekijöitä, jotka ohjaa mun valintaani, sitä vapaammaksi mä voin tuntea itseni. Ja oman kokemuksen mukaan tämä nuoruudessa on ihmiselle hyvin tyypillistä. Hän ei tunne itseään niin, että osaisi määritellä oman valintaansa vaikuttavat tekijät, ja sen takia ihan oikeasti ja vilpittömästi tuntee olonsa vapaaksi tehdessään semmoisen valinnan, että 20 vuotta myöhemmin tajuaa, että voi ei, mä tein sen niistä syistä, oisinpa silloin tiedostanut, mistä oli kyse. No varmasti sitten 20 vuoden kuluttua taas sama juttu koskien tätä aikaa. Ontologisessa mielessä, jos ajatellaan olemista, vapaus on mahdollisuuksien rajattomuutta. Se Kanthan määritteli vapauden muun muassa vallaksi aloittaa ilmiöiden sarja. Aloittaa ilmiöiden sarja, se on hauska ilmaisu. Se voi pitää sisällään mitä tahansa. Ja se on vapaudessa kaikkein jännittävintä. Se mahdollistaa periaatteessa mitä vain. Siis vapaus itsessään. Sitten tulee ne ulkopuoliset rajoittavat tekijät. Mä voisin toivoa muuttuvani linnuksi ja lentäväni tästä huoneesta ulos, mutta luonnonlait rajoittaa tätä pyrintöä. Kengät painaa lattiaan ja on jatkettava puhetta. Mutta huomatkaa tämä, mä olen vapaa ajattelemaan niin, että mä voin muuttua linnuksi ja lentää ulos. Tämä on aika huikea mahdollisuus. Siis se on juuri sitä vapauden sisäistä plaatua. Ja siitä päästään seuraavaan pykälään ja ismiin, eksistentialismiin. Eksistentiaalisessa mielessä vapaus on kutsu realisoimaan niitä mahdollisuuksia, mitä vapaus pitää sisällään. Sitten jos mennään metafyysisempään spekulaatioon, niin silloin vapauden voi määritellä mystiseksi potentiaaliksi, jolla päästään tämän arkisen mehuista ja Ylen uutisista koostuvan todellisuuden toiselle puolelle. Ja tämä on aika arvokasta myös. Siis se esimerkki linnuksi muuttumisesta ja ulos lentämisestä, sekin ylittää tämän arkitodellisuuden rajat. Ja nyt ajatus Jumalasta on aika samanlainen siis siinä mielessä, että se ylittää tämän enemmän tai vähemmän lattean arkitodellisuuden rajat. Ja tässä kohti mun mielestä hedelmällisintä ei ole ikään kuin jankata Jumala-käsityksen totuusarvosta, vaan panna merkille se, että siinäkin tapauksessa, että Jumala ei olisi olemassa, niin hänen ajattelemisensa voi olla antoisinta, mitä elämässä on. Siis muodostaa ajatuksia, jotka on suurempia kuin tämä maailma, ihan kirjaimellisesti. Ne ei ole enää sitten sellaisia käsiteanalyysin avulla määriteltävissä olevia ajatuksia, ja sen takia mennään metafysiikan kategoriaan ja mystiikan puolelle, ehkä enemmän niin kuin olevaisen ja yliolevaisen katselemiseen kuin ajattelemiseen noin kielellisessä mielessä. Mutta joka tapauksessa, että ihmisellä on mahdollisuus tuottaa ajatuksia, näkemyksiä, kokemuksia, jotka on suurempia kuin tämä maailma kaikessa deterministisyydessään, niin se on hämmentävää. Sitten jos vielä on bonuksena niin, että ne vastaa todellisuutta, että siellä onkin sellainen Jumala vielä kaiken lisäksi, niin se on sitten vielä plussa.
Mutta siis huomatkaa tämä, vaikka ajatus Jumalasta ei olisi totta, se on silti parempaa kuin latteus. Eli nyt ollaan jo aika kaukana arkiajattelusta. Arkiajattelussa vapaus on ikään kuin yksi olemassa olemisen piirre, ja vapaus on mahdollisuutta toteuttaa oman tahdon oikkuja. Tämä on jotenkin siis semmoinen nykyajalle tyypillinen ajatus. Mä en ole tämän vapauden teeman kanssa itse asiassa ollut 12 vuoteen missään tekemisissä, mutta silloin tuon kirjan ilmestymisen aikaan olin joitain tämän tyyppisiä tilaisuuksia ja jotenkin usein törmäsi semmoiseen ilmapiiriin silloin, että voi kun sitä uskaltaisikin olla vapaa ja että sitten sitä voisi juosta tuolla pihalla pitkin päin puita ja olla niin kuin täysin täydellisessä holtittomuuden tilassa. Mä en muista miltään aikakaudelta yhdeltäkään filosofilta tämän tyyppistä näkemystä vapaudesta, että siis vapaus pitää sisällään myös järjestyksen mahdollisuuden ja semmoinen pelkkä impulssien varassa ryntäily ei minkään periaatteen mukaan tarvitse olla siis semmoinen vapauden toteuttamisen äärimmäinen muoto. Mitäs vielä? Tässä se on mielenkiintoinen asia itsessään, miten siis eri aikakausien nämä käsitykset ja termit ja ajattelutavat ja muodit vaihtelee, mutta sitten sellaiset tietyt suuret arkkityypilliset ajatusmallit pysyy ennallaan. Tuollaiselle klassisen antiikin ajalle, johon edellä viitattiin, niin tyypillistähän oli se, että on joku suuri persoonaton voima, jolle ei voi mitään ja joka säätelee kaiken kohtalo. Se oli Kreikassa yleinen uskomus. Mutta nyt kohtalo on niin, sä et voi neuvotella sen kanssa, sä et voi käydä dialogiin kohtalon kanssa. Sen takia tarvittiin alempia jumaluuksia, joita palvoa, joiden kanssa hoitaa kultillisia asioita, yhteisöllisiä asioita, joiden kanssa voi olla jonkinlaisessa dialogissa. Enkä mä usko, että siihenkään aikaan olisi pidetty niin kuin hirveän oleellisena kysymystä näiden jumalten totuusarvosta. Siis mä luulen, että jos sä menisit aikakoneella muinaiseen kreikkalaiseen kylään, tuommoiseen jumalan kulttiin, ja sitten kysymään, että no oletko varma, että tämä sun jumala on oikeasti olemassa, mä luulen, että sitä kysymystä olisi pidetty niin kuin jotenkin kökkönä ja semmoisena ei asian ytimeen menevänä. Oleellista on tämä, että on suuri persoonaton voima, joka on liian suuri ja liian persoonaton, jotta sen kanssa voisi olla dialogissa, ja sen takia tarvitaan näitä alempia jumaluuksia. Ihan samalla tavalla suunnilleen kuin nykyään, että on evoluutio, joka säätää nämä suuret linjat, mutta kun sen kanssa ei voi neuvotella, ja se ei muutenkaan vastaa meidän arkikokemusta, jossa pitäisi olla oma itsensä ja niin edelleen, niin sitten tarvitaan tarotkortteja ja muuta tämmöistä, jonka kanssa voi ikään kuin neuvotella perimmäisestä todellisuudesta vähän alemmalla tasolla, painottaen, ettei tässä mitään jumalia ole, mutta se voi olla myös sekundaarinen kysymys samalla tavalla. No tässä mä nyt pohjustan päästäkseni tämän hienon esitelmäni pariin ja aika on lopussa. No, pannaan nämä paperit syrjään, kun ei kollegakaan käyttänyt. Se provokaatio tästä luomisesta, siis sitä täytyy kommentoida. Siis ei kristinuskosta jää oikeastaan mitään jäljelle, jos niin kun, otetaan pois ajatus siitä, että niin kun Jumala on tämän maailman takana oleva periaate ja tämän olevaisen, miten se nyt sanoisi, synnyttävä, käynnistävä, alkuun paneva voima.
mutta tuota, sitten yleensä siis tämän luomisuskon kritiikki sisältää sellaisen jumalakuvan, mikä ei edusta niin kuin minkään klassisen uskonnon jumalakuvaa sinänsä, vaan tota, silloin Jumala yleensä on esitetty jotenkin joko niin, että vanhan myytin kirjaimellinen luenta, mitä ei ole siis edes uskonnot itse niin kuin yksimielisesti koskaan kannattaneet, tai sitten semmoinen, miten sanoisi, kausaalinen luominen, jossa Jumala on ikään kuin jonkinlainen olio tässä maailmassa, joka sitten käynnistää tämän olevaisen ketjun, ja tämmöinen on niin kuin epäjumalan palvelusta, eli siis se sellainen luomisusko, niin, mikä olisi autenttista ja uskontojen oman tämmöisen myös suurten ajattelijoiden linjan mukaista, ei periaatteessa siis mikään tieteellinen fakta voi kertoa muuta kuin siitä, mitä tässä maailmankaikkeudessa tapahtuu. Ja musta tuntuu, että tässä niin kuin meille avautui yhteinen sektori, kun sanoit, että tämän maailman ulkopuolelle voi kuvitella mitä tahansa. Ja tota, siinä oikeastaan onkin siis se asian ydin, että siis Jumala olevaisen ulkopuolisena todellisuutena edustaa jotakin täysin toisen tyyppistä olevaisen muotoa kuin se, mitä tämä olevainen tässä on. Ja varhaiset kirkkoiset vertaisivat tätä koko olevaista granaattiomenaan, jonka sisällä ollaan me ja koko kaikki olevainen, ja sitten Jumala on sen ulkopuolinen todellisuus, jota sisäpuolelta ei voi nähdä. Ja tällä metaforalla yritettiin havainnollistaa juuri sitä olevaisen takana olevan tuonpuoleisen toisenlaisuutta, jota sitten jotkut filosofisemmat ajattelijat nimitti yliolevaiseksi juuri sillä ajatuksella, että jos Jumalaa sanoo olemassa olevaksi, se on Jumalan pilkkaa, koska Jumala silloin asetetaan muiden olemassa olevien kanssa ikään kuin samaan kategoriaan. Eli toisin sanoen, jos Jumalasta on tarpeeksi ylevä käsitys, niin silloin se asettuu ikään kuin omalle paikalleen tässä tuota luomisen hierarkiassa. Mutta että sitten totta kai tulee niin kuin suuria vaikeuksia sitten, koska tota, maailman luomista, jos ajatellaan Raamatun kertomusta, niin tota, sitä nyt on, sehän nyt on niin ilmeisen vertauskuvallinen teksti kuin voi olla koko luomis- ja lankeemuskertomus. Mutta siitä huolimatta niin on tosiasia, että ihmisen luomista niin kun yleensä on käsitelty hyvin kirjaimellisesti ja siinä niin kuin ihmisen ainutlaatuinen asema Jumalan kuvana on semmoinen, minkä kanssa sitten kyllä suuri osa kristillisestä ja muistakin uskontojen traditioista alkaa tökkiä. Mutta tuota, mä olen nyt jo yli ajalla, että ehkä se oikeuttaa minut nyt vaikenemaan tässä. Mä huomaan, että mä en tätä asiaa niin kuin... Tämä ei ole helppo asia siis ajatella eikä ilmaista. Ilkka, mitä tehdään seuraavaksi? No tuota, tehdään nyt sillä tavalla, että kun Serafim jo pääsi vastaamaan haasteeseen, niin mä annan nyt puheenvuoron hetkeksi Jari Ehrnroothille ja voit kommentoida tätä vastahaastetta ja katsotaan sitten sen jälkeen, josko me otettaisiin yleisö mukaan tähän keskusteluun, ellei sitten Serafim halua lyödä takaisin. Se on hyvä, kun meillä on tämä kiertävä mikrofoni, niin emme voi puhua toistemme päälle. Näin rajat luovat vapautta. Mutta niin, ehkä tästä viime mainitusta kysymyksestä luomisesta vielä sen verran, että vaikka se on puhutteleva vertauskuva ja itse Genesis-kertomuksena sehän on
huikea hieno kertomus, ja siihen sitä itsekin muuten tulkitsen tuossa uudessa kirjassani, niin on päivän selvää, että siihen kertomukseen ei sisälly minkäänlaisia viittauksia evoluutioteoriasta, jonka mukaan kaikki lajit kehittyvät ilman minkäänlaisia päämääriä. Ne ovat pelkästään sopeutumisen seurausta. Luonto on pelkästään sopeutumista. Se on pelkästään kamppailua, pelkästään sopeutumista. Ihmislajien synty ei ole seurausta siitä, että luonto jotenkin mystisesti oli pyrkinyt kohti homo sapiensista, vaan homo sapiens on vaan kehittynyt luonnonolentojen välisessä kamppailussa. Se on ollut yksi laji, joka on selviytynyt, sopeutunut paremmin kuin toiset ja saavuttanut ylivertaisen aseman. Ja jos olisi annettu periksi, niin hävitty olisi, että ei tämmöistä voi havaita, eikä myöskään evoluutiossa voi havaita mitään sellaista niin kuin hyvää tarkoitusta, joka viittasi johonkin jumalalliseen. Että mä itse olisin kyllä aika vahvasti sillä kannalla, että jos ottaa niin kuin vakavasti sen ihmistieteellisen, luonnontieteellisen tutkimuksen, joka länsimaissa on tehty 1700-luvulta lähtien, niin on melko pakko todeta, että kaksi Jumalan ulottuvuutta, eli luojuus ja kaitselmus, niin ne on ikään kuin menettäneet uskottavuutensa. Ei luoja, Jumala ei ole toiminut luojana tässä maailmankaikkeudessa, eikä jumalallista kaitselmusta ole olemassa. Jumala ei ole niin kuin ohjannut ihmistä kohti hyvää ja niin edespäin. Me ei voida havaita semmoista. Mikään ei viittaa siihen, että ihmiskunnan historiassa olisi vaikuttanut tällainen kaitselmus. Ainoa sellainen voima, johon ihmiset edelleen uskovat kaitselmuksen tavoin, niin kuin ennen uskottiin kaitselmukseen, on rakkaus. Ja sen takia niin kuin romanttinen viihde on se, joka kiinnostaa ihmisiä. Ja romantiikalla on niin kuin valtava vetovoima, ja ihmiset saavuttaa yhteyden syvimpiin tunteisiin nimenomaan niin kuin romantiikan ja rakkauden kautta. Ja siinä koetaan jotain semmoista, että niin kuin rakkaus ohjaa ihmisiä kohti sitä hyvää, sitä parasta, sitä oikeaa elämää. Ja sen takia tämä romanttisten komedioiden tarina oikean kumppanin löytämisestä on ikään kuin kaitselmuksellinen tarina. No niin, kiitos. Haluatko Serafim ottaa kantaa tähän viimeksi mainittuun? Tuli mieleen Tuomas Akvinolainen, joka oletti maailman kaikkeuden ikuiseksi. Ei sen takia, että hän olisi uskonut sen olevan ikuinen, vaan sen takia, että kun hänen aikanaan luonnontiede piti maailmankaikkeutta ikuisena, niin hän teki tällaisen myönnytyksen, koska tavallaan jos olisi lähtenyt sille linjalle, että maailmankaikkeudella on alku, niin silloin niin kuin uskonnollisen maailmankuvan totuus olisi ollut liian helposti osoitettavissa. Ja sen takia hän kirjoitti uskonnon filosofiansa ikään kuin sen jossittelun varaan, että no, jos se olisikin ikuinen, niin mitä sitten? Ja sitten jotenkin on aatehistoriallisesti tympäisevää, että sitten lopulta, kun luonnontiedekin tulee siihen näkemykseen, että maailmankaikkeudella on alku, niin sitten kristittyjen, juutalaisten, muslimien näkemys siitä, että maailmankaikkeudella on alku, niin se ei enää kelpaa. On totta, että luomiskertomus ei puhu evoluutio kehityksestä, mutta toisaalta ei meillä ole myöskään mitään luonnonlakia tai yliluonnollista lakia tai uskonnollista periaatetta, joka ylipäätänsä vaatisi, että pyhällä tekstilläkään pitäisi olla siis tämmöinen luonnontieteellinen ohjelma, että siinä tullaan myös siihen, mikä on ylipäätänsä pyhien kirjoitusten merkitys uskonnossa. Ja sitten kaitselmuksen ongelmaa mä pidän itse asiassa paljon, paljon vaikeampana, ja nimenomaan kristinuskon tapauksessa, johon kuuluu tämmöinen näkemys Jumalan huolenpidosta ja vuorisaarnan ajatuksista ja muista. Ja ne on aika vaikeasti kyllä niin kuin nimenomaan tuommoiselle niin kuin makrohistorian tasolle sovellettavissa. Että yksilöillä on hämmästyttäviä kokemuksia niin kuin Jumalan huolenpidosta, mutta että
sitten tuollaisella yhteisöllisellä tasolla ja maailman historiallisella tasolla, niin se on kyllä paljon vaikeampi juttu. Mitenkäs edetä? No niin, voitaisiin edetä nyt sillä tavalla, että tähän väliin voisin ottaa, jos yleisöllä on halu osallistua tähän keskusteluun, niin kysymyksen tai kaksi, jonka voi kohdistaa molemmille tai jommalle kummalle meidän keskustelijoista. Joo, se varmaan on parasta viedä sitä. Ole hyvä sieltä. Hyvä, että minä haluaisin kysyä sitä, kun olisin kirkko isä alkuisi kiinnostunut vanhemmilla päivillä, niin haluaisin sitten lopettaa tämmöisen aviollisen elämän ja keskittyä sitten Herran palvelemiseen. Niin siinä oli kyse pidättäytymisestä. Ja just tämä, että kun on sitten vapaus ja miten tämä pidättäytyminen niin liittyy käsitteeseen vapaus. Ja siinä nyt sitten toinen puoli on se, että kun tässä katolisen kirkon pidättäytymisessä, niin ei aina toteudu sitten tämmöinen kuin eettinen puoli. Eli se on sitten ikävä kyllä johtanut siihen, että se pidättäytyminen, eli se vapaus, niin se on muuttunutkin semmoiseksi, että sitten joku toinen ihminen menettää vapauden. Miten tämä niin kuin vapaus ja pidättäytyminen, onko se hyvä yhdistää? No niin, kumpi haluaa ensiksi pidättäytyä vastauksesta? No sanotaan nyt semmoinen niin kuin yleinen aatehistoriallinen huomio, että kun eri traditioiden filosofit on miettineet vapautta ja noin ihanteellista elämää ja ihmiselämän tarkoitusta ja ihmisen kehittymistä ja sanotaan nyt ihanteellista elämää, niin oikeastaan ainahan sitä vastausta on etsitty niin kuin itse kurin puolelta, mikä on aika yllättävääkin, koska jopa antiikin ajan hedonistit, jotka oli sitä mieltä, että tässä elämässä ei ole mitään sen suurempaa kuin nautinnot, eli kannattaa vain keskittyä tavoittelemaan nautintoja, niin sitten käytännössä nämä hedonistiset filosofitkin piti suurimpana nautintona filosofista mietiskelyä ja sen tavoittelemista. Että aatehistoria sinänsä niin kuin suorastaan yllättävän suurella volyymilla niin kuin nykyaikoihin asti, noin yleisesti ottaen on enemmän kiinnostunut itse kurista ja itse hillinnästä, mutta mitä nyt pitäisi sitten katolisen kirkon selibaattivaatimuksen aiheuttamista ongelmista sanoa, ei mulla ole niistä mitään hyvää sanottavaa. Sano sinä jotain. Joo, siis minua on aina puhutellut enemmän Augustinuksen tunnustuksissa se tunnustusten alkuosa, jossa hän nimenomaan kertoo elämästään, joka edelsi pidättäytymistä. Mutta kyllä itsekuri, itsehillintä, omien pyrkimysten vapaa ohjaileminen on tietenkin tämän itsekehityksen ja vapauden jalostumisen periaate ja käytäntö. Se on väistämättä näin, ja siitä olen niin kuin samaa mieltä, että tällainen ikään kuin antautuminen henkilökohtaiselle luonnolliselle vapaudelle ikään kuin eläimellisessä mielessä ei johda vapauteen. Ja tästä on tavallaan niin kuin filosofinen mietiskely ollut hyvin tietoinen sieltä antiikista lähtien, että se tavallaan se mielen tyyneys on, se on sekä se, mitä tavoitellaan, ja tavallaan se on ehto sille, että sen jälkeen voi alkaa jotakin sellaista, jota me arvostamme ikään kuin niin paljon, että sen vuoksi me olemme valmiita vähän ikään kuin harjoittamaan pidättäytymistä. Mutta minun mielestäni se pidättäytyminen ja askeesi ei ole asian ydin, se on tavallaan, se on vain niin kuin menetelmä. On muitakin menetelmiä kuin askeesi.
Kiitos. Oliko tässä muita käsiä äsken ylhäällä? No niin, tässä on vielä toinen. Otetaan sieltä seuraavaksi. Joo, Jarkko Saarinen, kysyisin vähän mielipiteen tähän jotakin tiede versus uskontokeskusteluun. Ja oikeastaan molemmilta puolelta otan kiinni sillä tavalla, että kun puhuttiin omenan ulkopuolisesta maailmasta ja sitten toisaalta taas samaan aikaan, jos me mietitään tieteen menetelmää, niin kysymys siitä, että mitä oli ennen alkuräjähdystä, ei ole oikein mielekäs tieteen kysymykselle. Jotenkin minua aina häiritsee se, että tieteellä pyritään selittämään uskontoa tai uskonnolla pyritään selittämään tiedettä, koska minun mielestä on kaksi täysin toisistaan erillään olevaa käsitettä. Ja fyysikko Kari Enqvist totesi joskus uskonnottomana ihmisenä, että planeetat eivät tarvitse liikeratojensa selityksessä minkäännäköistä jumalallista alkuperää, mikä hyvin pitää paikkaansa, mutta tietysti jotenkin minä olen itse miettinyt sitä samaan aikaan, että aika monet meistä ihmisistä tarvitsee sitten tämän oman paikkansa selittämiseen jonkunnäköistä lohtua, turvaa jumalallista lähtökohdasta. Niin ehkä siihen teidän mielipidettä haluaisin kuulla, että miten te näette tämän dialogin näiden kahden toisensa kanssa ristiriitaisten käsitteiden, ortogonaalisten käsitteiden kanssa niin keskustelu, miten tiedetään, jos usko kannattaa käsittää. No niin. Sinä haluat ensin. No niin. Joo, tämä on sekä yleisesti, filosofisesti, tieteellisesti merkittävä kysymys, että henkilökohtaisesti merkittävä kysymys kaikille niille, joilla on ikään kuin uskonnollisen persoonallisuuden piirteitä itsessään. Siis ottamatta kantaa mihinkään voidaan todeta, että uskonnon psykologiassa ja psykologiassa voidaan ihan realistisesti todeta, että on ihmisiä, joilla uskonto on sillä tavalla, tai usko on sillä tavalla tärkeä osa persoonaa, että sitä ei voida poistaa. Se ei ole siis mikään älyllisen päättelyn asia. Ja tämä tavallaan on asian ydin, että uskon kysymykset eivät ole tiedon kysymyksiä. Mutta toisaalta myöskään tiedon kysymykset eivät ole uskon kysymyksiä. Tässä me havaitaan nyt jotain sellaista, että jos katsotaan sieltä 1700-luvulta lähtien, niin koko ajan monet semmoiset uskon asiat, ne ovat muuttuneet tiedon asioiksi. Ja tämä tarkoittaa esimerkiksi juuri ihmisen luomista. Se ei ole enää semmoinen asia, johon me voidaan uskoa, että tämmöinen kreaatio on tapahtunut. Meidän on pakko tietää koko tiedeyhteisön mukana, että evoluutio on synnyttänyt ihmisen. Tämä on niin kuin vain yksi esimerkki, monia muitakin asioita on tapahtunut. Mutta sitten tämä uskon merkitys ei katoa siinä, vaikka tiede ikään kuin selittää melkein kaiken tai jopa kaiken tässä maailmankaikkeudessa. Uskon merkitys on kuitenkin ihmiselle jotakin muuta. Se on ikään kuin suhde johonkin siihen absoluuttiin, jonka ihminen kykenee kuvittelemaan käsitteellisessä mielessä tai sitten henkilökohtaisessa mielessä se on sellainen, jota vasten voidaan asettaa ne perimmäiset kysymykset, joihin ei ole siis vastausta koskaan. Eli mä näkisin, että tavallaan uskon paikka on niin kuin kaventunut, mutta samalla sen merkitys on niin kuin kiteytynyt ja selkiytynyt. Suunnilleen näin joo. Siis aatehistoria on tietysti monimutkainen ja se on kesken, mutta että tämä perusasetelmahan on periaatteessa niin kuin yksinkertainen, että siis on tämä olevainen, tämä maailma, tämä todellisuus, jota tieteellisesti voi tutkia niin pitkälle kuin voi. Ja sitten kysymys on, että onko sen takana jotakin ja tietysti on ymmärrettävää, että se voi tuntua mielivaltaiselta ja niin kuin jotenkin hädänomaiselta olettaa sinne jotakin, mutta sitten toisaalta se oletus, että siellä takana ei olisi mitään, niin sekin johtaa sitten tavallaan, jos sen ajatuksen sitten ajattelee loppuun asti, niin sekin on aikamoinen
siis niin kuin Schopenhauer sanoi, että maapallo on tämmöinen avaruudessa pyörivä kivipallo, jonka homepeite synnyttää tiedostavaa elämää, siinä kaikki. Ja tavallaan, jos todella sillä tavalla ajattelee, niin kyllä sillä on melko järisyttävät vaikutukset, ja musta tuntuu, että aika harva ei-uskovakaan ei sitten uskaltaa ajatella sillä tavalla loppuun saakka. Olin viime viikolla Helsingin synagogassa puhumassa lempirabbistani, rabbi Kuukista, joka oli itse asiassa pyrkimykseltään, jos ei nyt yhteen sovittaja, niin ainakin yhteen saattaja nimenomaan tieteelliselle ja uskonnolliselle maailmankuvalle, maallistuneille ihmisille, uskonnollisille ihmisille 1800-luvulla Pyhällä maalla, siis ennen Israelin valtiota siellä juutalaisten parissa. Ja hän oli pohjimmiltaan mystikko. Hän oli sitä mieltä, että ihminen on koostuu sisäisistä virtauksista, ja se kaikkein ytimellisin virtaus meissä on kaipaus Jumalaan. Se on niin kuin ihmisen ja minuuden ydin. Sen ympärille kaikki rakentuu, meidän taiteelliset, kulttuurilliset, moraaliset pyrinnöt, jotka on ikään kuin Jumalaan kohti suuntautuvaa, mutta vajaaksi jäävää, mutta oikean suuntaista ja arvokasta. Ja hänellä oli tämmöinen teoria, että on neljä tämmöistä perustarvetta ihmisen sisäisyydellä. Moraalinen tarve, sosiaalinen tarve, uskonnollinen tarve ja jumaltarve. Siis että hän erotti uskonnon ja Jumalan tarpeet kokonaan kahdeksi eri primaaritarpeeksi. Ja ehkä hän oli siinä jotenkin aikaansa edellä, että hän ymmärsi uskonnon tämmöisenä yhteisöllisenä tapojen ja kulttuurin ja kerhojen ja monenlaisen toiminnan niin kuin yhteisönä, ja se on yksi perustarve, mutta että sitten Jumala itsessään on jotakin muuta, ja hänen niin kuin etsimiseen tarvitaan toisenlaisia keinoja kuin tämmöisen uskon yhteisön ja uskonnollisen tradition löytämiseen ja sen kanssa elämiseen. Tavallaan vanhojen uskontojen ongelma on se, että traditio on kasvanut niin suureksi, että sen kanssa voi hyvin elää ja painia ilman Jumalaakin. Kiitos. Sitten siellä oli kysymys. Tuossa puhuttiin Jumalan kaitseluksesta, niin se on hyvin semmoinen tuo niin kuin lempeän ja huolehtivaisen Jumala-käsityksen, mutta kaitselmushan myös kaitselmuskäsitteeseen myös kuuluu tämä predestinaatio, eli Jumalan ennaltamääräys, joka minun mielestä on tämän vapaan tahdon kannalta niin kaiken suurin kompastuskivi. Ja miten tämä, että Jaakobia minä rakastin, Esaota minä vihasin, Jumala totesi näistä kaksoisveljistä, jotka olivat vielä Rebekan kuohkussa. Miten vapaa tahto tähän on? No niin. Onko Jari Andrutilta sanottavaa, mitä predestinoitit? No voin sanoa, Jumala ei pitänyt vapaasta tahdosta siinä kohtaa. Niin kai se täytyy lukea, koska vaan kyllähän Raamattu Jumala tekee, mitä tahtoo. Se on se tarina ainakin minun mielestäni. Ja Jumala on kauhistuttava ja pelottava, kuten se on niin kuin ihastuttava ja rakastettava. Se tarina on sellainen. Minä luen Raamattua niin kuin muitakin pyhiä tekstejä, ihmisten kirjoittamina tarinoina suhteesta, miten ihminen on kokenut suhteensa Jumalaan. Minä en luen niitä ilmoitustotuutena, että minulle se ei ole kovin niin kuin iso asia sikäli, että siellä tällaista lukee. Niin, no kirkkoisät pitivät Vanhan testamentin jumalakuvaa primitiivisenä, että ei tämä nyt sinänsä mikään moderni keksintö ole, jos näin sanotaan.
Se Jaakob-kysymys oikeastaan koskee meidän aikakäsitystä, että jos me niin kuin ajatellaan, että on olemassa semmoinen mahdollisuus, että Jumala ei sijaitse tämän aikatila-paketin sisäpuolella, missä me olemme, vaan hän on sen ulkopuolellakin, niin sitten tämä koko kysymys jäsentyy aivan toisella tavalla, eli että ei ole mitenkään mahdotonta pitää molempia voimassa, että Jaakob ja Esau voivat täysin vapaasti valita omat valintansa, ja Jumalalla voi olla siitä näkemys, miten siinä tulee käymään. Tämähän ei ole tuntematon ilmiö edes niin kuin pienten lasten vanhempien tapauksessa. Monet osaavat manipuloida omia lapsiaan valitsemaan juuri niin kuin itse vanhemmat haluavat. Tosin tämä ei aina onnistu kyllä. Mutta siitä niin kuin suhteesta aikakäsitykseen lähtisin sitä kysymystä pyörittelemään. Siellä on. Harri Koskela olen. Näyttää, että täällä länsimaissa ajattelussa on niin kuin kaksi vaihtoehtoa, niin kuin, miksi ihminen on olemassa ja miksi maailmankaikkeus on olemassa, niin on nämä kaksi. Eli evoluutio on aiheuttanut sen, tai sitten Jumala on aiheuttanut. Ja kristittyjä syytetään aina siitä, että niin kuin Jumalalla selitetään jotakin, mitä on olemassa, että se Jumalakortti otetaan aina esille. Niin kysyisin, että jos nyt se toinen vaihtoehto, eli evoluutioteoria, pitää paikkansa, niin onko evoluutio ollut aina olemassa vai onko evoluutio jostakin putkahtanut? Mikä se evoluutio on? Et kun se välillä tuntuu, että kun kristityt käyttää Jumala-sanaa, niin sitten nämä tieteenharjoittajat, jotka menee oikeasti niin kuin tieteen ulkopuolelle, niin sitten käyttävät evoluutio-sanaa ihan samassa merkityksessä kuin kristityt Jumala. Eli evoluutio nyt vaan on aiheuttanut kaiken, että niin mikä ja mistä se evoluutio on putkahtanut? Melkoisia kysymyksiä meille satelee. Luottamusta löytyy. Niin, tähän luomisesta ehkä on syytä vielä sanoa se, että se ei ole luomista, jos sysätään liikkeelle jotakin. Se ei ole luomista, jos Jumala on pannut liikkeelle maailmankaikkeuden, joka sitten on ihan omia niin kuin evoluution lakejaan noudattaen kehittynyt suuntaan, jota Jumala ei suunnitellut. Ei se ole luomista. Tai siis okei, jotkut nykytaiteilijat ajattelisivat ehkä, että se on luomista, mutta minä en hyväksy. Ei ole luomista. Luomista on se, että jos ihminen suunnittaa, siis jos luoja suunnittelee, olkoon hän Jumala tai ihminen, ja luo teoksen juuri sellaiseksi kuin hän haluaa, silloin se on luotu. Eli tässä mielessä, juuri tätä mä tarkoitan, että tässä mielessä on ihan selvää, että luoja ei ole luonut tätä maailmankaikkeutta, ei elämää, eikä ihmistä, eikä eläinlajeja. Se on ihan selvää, jos sen uskaltaa ajatella. Ei ole. Siinä ei ole kysymys luomisesta. Alkusyystä voidaan keskustella, mutta se on aika vähän. Ja sitten monet fyysikothan on sitä mieltä, että myöskään mitä alkusyytä ei tarvita. Että se on ikään kuin sen aineen, katoamattoman aineen oma ominaisuus, että se vaan lähtee liikkeelle. Ei siihen välttämättä tarvita. Eli se on sellainen meidän projektio, että kun me ajattelemme, että tarvitaan alkusyy, niin sitten me aletaan ajatella, että alkusyy on oltava olemassa. Minusta tämä niin kuin Jumala-käsite pitäisi kokonaan vapauttaa näistä alkukantaisista luojuuteen ja kaitselmukseen liittyvistä asioista. Me olemme valmiita ajattelemaan Jumalan käsitettä huomattavasti korkeatasoisemmin. Ikään kuin moraalisen absoluutin kannalta, älyllisen
lopullisen täydellisen vapauden kannalta ja niin poispäin. Mihin ihmeessä siinä tarvitaan tätä kaitsenomusta luojuutta? Nehän on alkukantaisen ihmisen tarpeita, ei mitään muuta. Ei se vastaus siihen, että mikä se evoluutio... Anteeksi, mä lyhyesti vielä kommentoin sitä, että joo, ei siis siinähän on kysymys vaan aineen ja elämän laeista, siis fysikaalinen evoluutio, se on aineiden vuorovaikutusta. Samoin biologinen evoluutio, se on aineen ominaisuuksia. Siinä ei siis ole mitään käsikirjoitusta todellakaan. Siis se ei pyri jotakin kohti, vaan se on pelkästään sopeutumista. Noin varmasti evoluutio on, mutta sekin on totta, että sitä käytetään usein sillä tavalla personifioituna toimijana ja puhutaan juuri sellaisena sillä tavalla, että sillä selitetään juuri sitä, mitä sillä ei ollut tarkoitus selittää. Mutta ei tämä kysymys siis ole sen luonteinen, että meillä on semmoinen naivi kuvaraamaton paratiisi ja sitten on tieteen totuus ja sitten täytyy toisen päällä hyppiä ja toista nostaa. Koska siis näitä vaihtoehtojahan niin kuin tämän asian ajattelemiseen yksistään on aika tavalla, että on kokonainen teologian suuntaus, prosessiteologia, jossa Jumala kuva on tämmöinen evolutionistinen, että Jumala itse on paitsi siinä evoluution takana, niin ennen kaikkea siinä evoluutiossa itsessään ja itsekin muutoksen ja kehityksen tilassa. Ja silloin ollaan tietysti niin kuin, tavallaan, no jos sen tekee hyvin, niin se on todella kiehtovaa. Siis Kazantzakis on mun suosikki tällä sektorilla ja hän sitä sovelsi myös sitten kaunokirjallisessa tuotannossaan ja muissa kirjoituksissaan. Mutta ei tätä voi myöskään sillä tavalla kuitata, että ajatus Jumalasta olevaisen takaisena voimana olisi jotenkin niin kuin alkukantainen ja sitten pitäisi siirtyä moraalin ja kauneuden niin kuin Jumalaan, koska nimenomaan näyttää siltä, että nykyisen tieteen mukaan nimenomaan alkukantaisilla ihmisillä oli voimakas kauneuden tarve. Mä itse asiassa tästä aiheesta pidin joskus radiohartauden, joka syntyi aika hauskasti, kun mä olin tunsin oloni niin, että mä olin kyllästynyt läpeensä kaikkeen uskonnolliseen. Mä haluan lukea jotakin täysin epäuskonnollista ja mä otin sitten tämmöistä DNA-tutkimusta. Ja muutaman sivun jälkeen mä keksin, että tässä on loistava hartauden aihe, kun siinä puhuttiin siitä, miten suuri oli kauneuden tarve niillä Euroopan ensimmäisillä luolamiehillä, jotka historia tuntee. Että kaikki heidän niin kuin, luolansa oli mielettömän kauniissa paikoissa, ei vain lähellä vettä, vaan suorastaan järvin näköalalla. Ja sitten oli ne maalaukset, ja sitten oli se pyhä, ja oli se palvominen, ja siellä on instrumenttien jäänteitä, siellä on laulettu ja soitettu. Ja se on niin kuin se, mistä tämänhetkinen tieto ja ymmärrys ihmisestä Euroopassa alkaa. Ja kauneus on näitä vapauden ehkä niin kuin parhaita hedelmiä, ja tässä me ollaan varmaan niin kuin samalla sivulla. Kiitos. Onko vielä yleisössä joku, joka haluaa kysyä jotakin ennen kuin annan meidän keskustelijoille sitten viimeisen sanan? Tässä jonkunlainen yhteisymmärrys kauneudesta ja Jumalan maailmankaikkeuden ulkopuolisuudesta ainakin syntyi, joten mulla ei moderaattorina ole mitään tarvetta palata enää siihen erimielisyyteen, jonka yritin tässä alussa kaivaa esille, jota ehkä tässä jonkun verran sivuttiin. Nyt tässä voi sitten vielä lopuksi hieman kehua toisianne. Tilaisuuden lopuksi mä
annan nyt sitten vaikka Serafimin ensiksi aloittaa. No tässä olisi nyt paikka kehua sun kirjaa, mutta kun totuus on se, että mä en ole lukenut sitä, niin mä olen nyt tässä vähän heikoilla jäillä, mutta luulen, että haluan siihen kyllä tutustua. Totta puhuen tämä keskustelu nyt kyllä jotenkin tuntuu siltä, että itseni ja sinun ja yleisön osalta tämä jäi jotenkin niin kuin hajanaiseksi, että tästä ei nyt mitään hirveän niin kuin valmista saatu. Ja tässä ehkä on hiukan siis sitä, että kun on tavallaan kaksi tietyllä tavalla valmista ajattelijaa kaikessa epävalmiudessaan ja keskeneräisyydessään, niin ilmeisesti on paljon siis semmoista terminologiaa, jota me käytetään vähän eri tavalla toisen korvaan tökkivällä tavalla, mutta musta tuntuu, että jos me tarpeeksi pitkään istutaan, niin me ymmärtäisimme toisiamme, ja koska ei tässä niin kuin ole tarvetta kieltää tosiasioita, vaan saada niitä järjestykseen ja löytää niin kuin jonkinlaista ajatuksellista tilaa niiden sanotaanko kiistattomien tosiasioiden ympärillä ja takana oleviin isompiin periaatteisiin ja ehkä sieltä niin kuin juuri kauneuden, hyvyyden, luovuuden sektorilta olisi löytynyt niin kuin semmoisia avaimia, että oli monta semmoista ajatusta, jotka niin kuin avasit siihen suuntaan, mutta jotka nyt tässä ei niin kuin lähteneet rullaamaan osin omasta syystäni. Tämä ei nyt ole ihan sitä kehupuhetta, mitä tilattiin, mutta kun mä olen perfektionisti ja mä en ole koskaan tyytyväinen itseeni missään asiassa, niin en mä nyt voi sitten suoda sinulle sitä kunniaa, että mä olisin sinunkaan tyytyväinen, mutta mä näen, että tästä niin kun tulisi hyvä, jos me jatkettaisiin tätä pidempään. Kaikki dramaturgia perustuu kontrasteihin ja konflikteihin, niin kuin tuo teos tuolla taustalla osoittaa. Ja se on minusta vain hyvä, jos meidän välillämme vallitsee ikään kuin tällainen jossain mielessä ylittämätön erimielisyys saman aikaan, kun me olemme valmiita kuuntelemaan toisiamme ja keskustelemaan. Olen aika syvästi vakuuttunut siitä, että jokainen ihminen omistaa omanlaisensa kokemuksen ja totuuden tästä maailmasta ja olemassaolosta. Ja siinä mielessä kaikki keskustelut niin kuin parhaimmillaan ovat vuorovaikutusta. Ei ainoastaan eri mielisten ihmisten kanssa, vaan aivan erilaisen maailmankuvan omaavien ihmisten kanssa. Pohjimmiltaan me olemme yksilöitä ja vain yksilöitä ja me yritämme ymmärtää toisiamme ja me käsitteiden avulla tavoitamme jotakin sellaisia universaalisia ulottuvuuksia, joiden kautta me pystymme tajuamaan, että millä eri tavalla toinen ihminen ymmärtää tämän saman asian, minkä minä ymmärrän tällä tavalla. Ja tässä vapauden asiassa meillä on aivan selkeästi hyvin pitkälle samanlainen tapa ymmärtää se, mutta toisaalta sekä meidän persoonat että meidän niin kuin sivistystaustat ja se, mihin me ollaan keskitytty elämässämme, sävyttää niitä niin voimakkaasti eri tavalla, että olen varma, että kun me alkaisimme avata niitä enemmän, huomaisimme, että melkein joka kohdassa me menemme hiukan kuitenkin eri suuntiin, vaikka me tajuamme, miksi me menemme eri suuntiin. Ja tavallaan tämä on ehkä parasta, mihin ihmiset vuorovaikutuksessa kykenevät, joten kiitos tästä.